How is it going out? Yeah, very good, very good. What about the stages? Nice and fast, like normal. No, this is like home country for you, so. Yeah, it's close, just overseas, so yeah, not so far, not so far. Good luck for the rally. Thank you. How has it been so far? Good. So far, so good. Stages, fast like usual. Yeah, even faster, I think. Some of the new stages are faster than we have seen in the past, so it's nice. It's a faster rally Finland. Okay. Good luck for the rally. Thank you. Good luck, Brad. Thank you. Thanks. Hello, Greg. How has the day been so far? Yeah, really good. Nice weather and nice stages, so everything is good so far. Oh, I'm happy. Good luck for the rally. Thank you. Thanks. No Teemu, mitä sieltä on löytynyt reitiltä mielenkiintoista? Hyppyjä siellä on paljon. No niitä tuntuu olevan. Kaikki kehuu, että on viime vuotta nopeampi reitti. No voi olla, että ihan nopea reitti on, että saa niinku oikeasti tulla kaasupohjassa, jos meinaa voittaa. No mitä saitte auton toimii testeissä? Se toimii oikein hyvin. Että onko nyt voittaja säädet? No joo, kyllä säädöt riittää varsin siihen. Että, no ei, muuta että, se, että pitää ajaa fiksusta ja kerää pisteitä. Nyt hyvä niin pistetilanne sarjassa. Ei muuta kuin tuuria kisää. Joo, kiitos. Ja Mikolle sama. Minkäs Juho neuvot porukkaa menee kattoon tänä vuonna ralli? Turvallisille katselualueille. Onko täällä mitään yllättäviä niin sanottuja runkipaikkoja? Kiitos. No, ei, kyllähän ne jos nuotille laittaa, niin eihän ne sen enempää yllätä, mutta on siellä varmassa Oninpohjassakin muutama ja vaitaan toiseen suuntaan, niin kyllä sitä niitä uusia paikkoina löytyy. En nyt ole sen enempää. Ehkä vähän vaikuttaa, kun ei jää katsomaan itse, niin. Eikä ole liina mukana. Kiitoksia. Hyvää nuottipäivää. Kiitos.